perjantai. 19 päivä. Kelikin on sen mukaan. Joo, tästähän tuli melko hyvää tästä tiestä, kun eilen tallattiin lajasta laittaa. Niin. Ja alkaa tuolta perältä olla jo. No sitä on valittu melkein asfaltin vuomivettä. Alkaa olla laskut kohdalla, jiirissä. Mä olin aivan vitivalakainen. Jotain niin kuin jäätikkäpinta tässä, kun pitää tästä 45 minuuttia, 50 minuuttia sitten. Ai joo, niin nyt vesi on jo pinnassa. Äkkiä se nuosku. Sahan pihalle. Juontanut 2 kuormaa, pikkutukkia ja yhden ison tukkikuorman. Mittaan ajanut. 6 tukkia kerätä tuosta ja melkein sama. Ja paljonko se sitten jää kerkeäminen vielä, kun se mahtaa. Mennäkään puoli 2. Puoli 1 vaan puoli 2, kun se loppuu mitta tuossa. Niin. Panna mäntytukkia täätöksiin ja tuossa sahalla on uusitukkia sitten jonkun verran. Tai sitten minä otan, jos täältä tulee 2 täyttä nippua 6 tukkia, niin minä otan 1 nipun havuja täytöksi. Koska mulla on 2 nippua hallin pihalla, niin nää saa sitten täyden havukuorman siitä. Suopi sen laittaa kyytille sitten. Laittaa vientimies viemään kuorun. Saavi aamuksi tyhjäksi vehki. Oli vähän meininkit, jos vähän lyhyemmällä tauolla tämän viikonlopun menisi. Me loppuu kuitenkin nuo kelit ensi viikonlopulla. Niin suopi ottaa huilia sitten. Minäpä vastaan. No joo, nyt on nokka takaa toiseen suuntaan. Loppu tuo puheen. Kyytissä ei ole vasta kuin vähän yli 1,5 nippua. Tuon johtajan perässä tuossa, kun se teki havukuormaa, niin nyt eipä tässä ole kiirettä. Minä oottelin. No ei siinä nyt tarvinnut isoja ootella. Nippu havukuitua ja kärryn 6 tukkia, niin saapi kärrykuorman porukka hallin pihaan ja nostaa siitä sen kärrykuorman havuja kyytti, niin saapi yhden tehaskuorman. Vartin yli 11 on kello ja minä alkaa olla päivä kohta täällä, kun uni loppu yllättäen. Puhelin ilmoittaa 1,5 tuntia. Nosturia laitan perään. Tai laitan nosturin perään ja katson puhelimen, että mikä merkkikuva siihen on tullut. Luki, että herätykseen on aikaa 30 minuuttia. Elikkä sehän tarkoittaa sitä, että uni on loppunut hyvissä ajoissa. 3 oli kello soimassa, niin minä olin 2:30 nosturia laittamassa jo perään. Niin, tässähän tulee ihan täys työpäivä, vaikka 1,5 päivän jälkeen, niin menneehän se hyvin, kun mulla menee tästä vielä. Niin, ja pitää vielä lempata nuo puu. Joo, sehän tulee pian kellon kiertoon.
olosuhteisiin nähden erinomaisessa kunnossa. Muistakaa polkea, kuljetta heikko kuntoisia teitä myöten, niin ei samaa jälkeä. Aina vaijalla, varsinkin vaijalla kuormalla, niin sen parempi, jos on vaikka kaksi puolikasta nippua kyyvissä. Tohtii melko lailla laitoja myöten ajia, että se polkee noita urareunoja tuosta. Eihän niitäkään joka kaassa tohi ajia. Se kannattaa opetella. Opetella se tyyli, että ei samaa jälkeä ajia. Keväällä varsin, kun polanne pitää, jos on suolla pitää polannetta, niin aina tyhjänä varsinkin eri jälkeen. Jatkaa ajokautta niin monella päivällä. Oi, kun rynksyttää ja remuaa taas. Menkää te sinne, kun koko aamun vaan sanon, että low batteri, vaikka ei oo. Eilen tai jo alako low batteria sanomaan, vaikka en minä kyllä ladannutkaan viime yönä sitä. Mutta kun se alako eilen tai joskus saattaa kaksi päivää höpöyttää sitä low batteria, ei sitä siltikään oo virta loppu. Nyt oli tullut Ahlselli, Ruotsin Ahlsellillä oli myynnissä niin aurinkokennolla olevat tuommoiset peltorit. On niitä varmaan Suomeni tullut, mutta siinä oli kyllä tämä maailman Weltnyheitti luki siinä, maailman uutuus. Olisiko se ensimainos ollut niistä. Ne voi ihan pätevät olla, jos se vaan toimii, että se vähän niin kuin yleensä 100% sitä lattaa, mutta ylläpittää niin kuin virittää koko ajan siinä. 4000, mitä ne oli ruunut? 4000, oliko se 4795 vaan 4975 ruunua, miten ne oli ne hinnat? Alta 5000 ruunu se oli kuitenkin, ei nyt loppuna paha hintaset. Siihen näet on, jotta plantaronikkeja, niin sitä pian joka vuosi saa ostaa ja sehän maksaa 100. Nämä maksoi mulla, niin ne oli tarjouksessa silloin, 3680 eiköhän nämä oli. Ladattavat batterit ja laturi. Elikkä mulla on, ei tarvitse muuta kuin johto laittaa vain, niin sitten se lattaa. No, on ollut 4 vuotta mulla vähän yli, niin tuossa. Siinä samassa ajassa olisin ainakin sen pari noita Plantronikkia kuluttanut. Kolmekki. Siinä on jo mennyt samaa rahaa on mennyt niissä. Vaan kun noihin kun oppi noihin peltareihin, niin ei paluuta ei oo enää nappikuulokkeissa. Mikähän se oli se numero täällä jalakaupan, meneekö Lervalle menneet tänne? Mäntytukkia siihen jäi vähän se, mutta Minä otan ne huomenna siitä. Niin se vissiin päällikkökin aikaisemmin samaan lähtee juontamaan, kun kerran keliä on. Oliko nämä kaikki samaa numeroa tässä, kun ei muista? Se oli tuolla 9, mikä se oli, 116. Oi kauhe, kovaa tämä mehtäkonnin jälki.
Otetaanpa siitä niin muutama kuusitukkilainen kyytti. Kuin mahato siinä niitä oli. Ei niitä montaa on tarvittu. Alakka. Tarvii alkaa valipuita niiden takia laittaa. Saapi lyy. Sekaisin marista. Sekaisin kuusitukesta. Minne päin ne tuota osoittaa nuo jalat? Ne on siellä, enkä halua laskea. Onko tuon vertaiset vai? Kaikkia ei tarvitse tuota. Kaikkia ei tarvitse maalata kun tuota. Maalaa sen verran vaan, että tietää missä se raja kulkee, niin itse kun ne purkkaa, niin ne muistaa sitten. No, tuoli liikaa tuolla. No. Otetaan nuo missä on maalit, niin mä vähän siitä. Laveri siihen viritelty. Noin. Siinä on nyt kaikki, koko rivi on maalattu ja puita, niin sen minä tiedän. Näillä nyt on sikä siinä mielessä eroa, kun tämä on yhtiö omia puita tai mehtiä, niin tota ei ole yhden ja kahden tukin päälle tuota, jos menee sekaisin, kun samaan laariin menee, vaan kun ne tota hakkuu. Oho. No. Hakkuutapa on ollut eri, niin tota. Sen takia nämä on eri numerolla tietenkin. Ping, ping, ping. No tämä on paljon, missä täällä oli näin. Kuusen tukki on ollut varmaan sahalla käyvä. Jos tuossa ei tajua tulla puolta nippuun. No, tämä melkein sahalla kävi pyörähtämässä, kun nuo asfaltille tulee, niin on mitään 4 kilometrin mutkan tekee, kun sillä kävi ajamassa. Niin. Saavin vähän sieltäkin ne. Tukkiloiset poo. No. Jaa, se on laittanut vientikuskin toppariksi tuohon. Ylimmäisen lenkin, vaikka sitä ei tarvitse.
On kyllä mahtavaa ilma. Voi älyt. Voi älyt. Niin, mullahan oli merkityt puuttuus. Kestää alkaa roijoamaan siihen päähän. Mikä se tuo, kun se tuo verhorauta kilikatti tuo. Oi! En minä enää laita olokko tuommoisen. Tuommoisen on, niin laittaa siltä sahalta tuota. Siinä ei ole. Joo, ei taida puolta nippua olla ihan. Kolmasosa nippu voi olla. Täällä oli ihmeen painavia kuusia tällä savotalla. Sekin oli tuo ensimmäinen erä, mikä oli mulla jo tuossa kyyvissä. Se oli jo 14 tonnia siinä. Harvo on noin raskaita kuusia. Tämä on kyllä tämä mehtäkin, jota tuolla oli tuolla perällä, niin sen näköistä se metsikki sitten ei saa ihmekään vaikka painaa, tai jos painaa. Tietenkin jos osa tuohon perruttas tuu. Oho, kehtaa alkaa perruttamaan tuohon mäntytukkin saa pinolle takaisin. Ei maksa vaivaa. Jos minä siitä lyön tuohon nipun täyteen ja vien tuohon sahalle ja siinä jos siinä sattuu vielä olemaan tuota muita autoja vaikka mitassa, niin niitä odotella sitten siinä ja ei haaku hintaa, siinä on sama kuin viepi kaikki kerralla pois. Siinä on kaksi nippua varmaan. Oh, tipuuppa sinne reuhun. Seuraavat on sitten ne on yksityisen metsästä olevia ne kuusitukit tuolta. Minä otan siitä yhden välipuun, että minä en sekoita tuota. Siinä ei ole välipuita missä ottaa. Voi auto, ne pitää ketinkin nostaa. Ovi kiinni. Aamulla oli minä tuonne johtajalle jouvukkeeksi Sion kuorman, niin tuota. Minäpä näytän tuota, mitä siinä tapahtui. Siis sitten on minä sen kuorman, vaan siinä pikku sattui kämmi, kun näitä toloppia nyt käyttää, niin tässä on erilailla mennä se kiristäjän kettikin.
Minäpä näytän, kunhan pääsen täältä tuota jalaa kaatumaan. No, nouspaaka ylös. Otetaanpa tuo räypullo tuosta. Ei vanha enää tai. Nämä jouset vielä ylös. No, menikö? Niin kun se... No minä annan tässä, kun se on ihan helpottu. Siinä on siinä kärryssä, niin siinä on kahta puolen on semmoset niinkö ohjurirauvat tässä molemmilla puolilla. Ja kun ne on tälleen pankossa tolopassa kiinni nämä kettingit tälleen. Ja sitten kun ne laitetaan kettinkeihin kiinni, niin siirretään toiselle puolelle. Niin en minä muistanut, kun se tällä puolella oli se ohjurirauvan takana se kettinki. Niin minä sen pyöräytin, että se jää se kettinki näin tänne. Ja laiton kettinkin kiinni ja kiristäjän päälle. No mitä sitten tapahtui, kun minä panin kiristäjän päälle tuolta napista? Se tässä oli siinä rauvan takana, kiristäjä päällä vettää tiukalle, niin jäi tuo, näkyykö se tuo, jäi tämä kiristäjän venttiilin nappi niin kettingin taakse tuonne. Ei sitä saanut enää auki tätä nuppia täältä, kun kettingi oli siinä ees. No sehän piti ottaa, siinä oli onneksi tavallinen sakkeli kettingissä, niin sakkeli pyörittää auki, että sai tämä koukku jää roikkumaan kettinkiin. Saatiin se pois. Minä ei jouvuttanut yhtään tämä homma. Minä ajattelin, että meidän jouvu keksit laittaa. Mutta tässä tosiaan tuo etumaa. Tässä on oikein. Mutta etumaassa kettingissä tässä pitää siirtää. Tämähän ei ole mitään muuta kuin tästä vaan laitat näin, niin se on valmiina siinä. Onko se siinä kärryssä, niin siinä on se ohjarin rauvan takaa. Meinasin ruveta hymyilyttämään. Jätkä tulee mukaan siihen. Hyvää hymyyttää sitä omaa kuormaa kaveriksi. Samalla lailla mulla kävi silloin sillä kärryllä. Se kärry oli tässä perässä, kun minä aloin ajamaan. Toista kuormaa, kolmatta kuormaa, kun minä sillä tein. Vaan onneksi jää se kettinkin jotenkin niin kiilauksi, että se ei vetänyt siihen ihan napin eteen. Niin se justiinsa, kun sormella piti sitä nappia, niin se sen verran suhutti ilman pois, että se löysäsi sitä kettinkiä. Pääsi pälkähästä sillä. Nää on näitä. Näitä jutskia. Oi kauhea, mikä keli on. Tien päällä. Se muuttuu, kun näin, se alkaa lähempänä puolta päivää olla kello. Se voi sanoa, että se muuttuu puolessa tunnissa tuo tienpinta. Alkaa hikoilemaan. Pihkaa tihkun. Joo. Lippalakit tuli eilettä. En vielä laittanut edelliseen videoon niin kuvia niistä, kun ootatte tulleen ne teepuseerot, mutta jos ei ala vielä tälle tänään tulla, niin ei ole vielä kuulunut mitään, että olisi toimitettu ne teepajat, niin alkaa vaan maan. Se oli hyvän väriset ne lakit kyllä minusta. Oli black ja navy oli ne toinen. Ja kun grey, ne oli kyllä hyvän väri, että harmaa ja navy.
Mikä se oli toinen? Ei se ollutkaan musta ja nävyys se toinen, se oli mikä oli väri. On hyvää väriä ne laki. Ja sopii meikäläiselle päähän. No mulla on... No se on mulla päässä nyt tämä. Sattu olemaan muuten vielä samaa. Jopa tuntuu. Oliko se sama? Joo, se oli vähän erillään, niin se on muuten kuin tämä, mutta siinä ei ollut saumaa tässä keskellä, se oli tasainen. Keskiosa, eli painatusalue, mihin nyt tuota alkaa värisommittelu. Niin, oli kyllä hyvän näköiset ne laki. Siihen tulee, kun selviää on värit, mutta se joteni tulee. Mulla joteni kajastaa nyt silmissä, tuota, kun se on navyväri, niin siihen tulee joteni valakoreunu sinne ja sitten joku oranssi tai joku semmonen teksti, mikä on niin täysin niin kontrastia tulee siihen, että se ei vaan ole. Oot tuota semmonen yks taakkonen. No, katsotaan mitä keksit. Oi, tullu syväksi tuohon. Äkkiä tänne se valluu näihin notkopaikkoihin tämä vesi. Ei se kestä yhtä. Tämä puoli päivää on ihan niinku vihoviimeinen hetki tulla täältä pois, eikä mielellään näinkään pitkään. Mä menin nyt vähän tuota. Vähän venähti tämä värkätessäni. Tai ei muuten olisi mennyt, vaikka joutti nyt vähän niinku keräämään noita näköisiä, niin se otti aikaa. Sitten itse piti purukkaa tuossa pikkutukit sinne. Saadaan sivukentälle. Semmoistahan se on. No, pitää kahta, jos petoutuu, niin lähtee jo hyvissä ajoin ensi yönä kerkkiä tuota. Mahdollisimman monta kuormaa juon. Tämä on nyt tämä tie siinä mielessä hyvä, että se tuota... Kun se itsessään on vielä tuolla tosiaan runko on jäässä, niin se on odottaa, että se tuo lerva kovenee tuosta pinnasta. Niin. Että se tulee se pintakovuus ja sitten sitä kyllä paukuttelee menemään. Ajoin minä aamulla tuohon pikkutukkia juon sinne. 48 tonnia paino kärry, niin ei tuota. Ei edes murtunut se pinta. Tuo. Mikä korppi tämä oli. No, varisko se oli. Semmotti. Aamun kajon aikaan otan suunnaksi juontolanssi tai kääntöpaikalle pää on menossa juontolanssista. Joskus oli ottaa kommentti, että aamun kajon aikaa ottaa video, no nyt on. Ja nämä on parhaita hetkiä, nämä kun alkaa päivä valakenemaan. Kello on nyt 3:05 lauantaa aamuna.
puolen yön, mitä minä olin. No puolen yön aikaa minä aloin nosturia laittamaan perrein. Vientikuski kävi purkamassa edellisen kuorman, edellisen kotikuorman, niin tota piti vielä nosturin laittaa yllä perrein. Ja joo, tankkailla ja kahvitella ja äämistellä ja lähteä hiipimään mehtää kohti. Sehän oli varmaan 20 yli 1, kun se oli, kun minä olin tuota käännytellyt mehtää. Ja semmosta. Pitää joku kuorma tuossa juontaa. Hiipiä kotia kohti havukuormalla ja sitten saa pikävät tuota vientimies purkamassa. Kuulosti olevan virta, että kun ei ole vissiin pariin vuoteen yhtään kuormaa saanut käydä viemässä. Kaikkea muuta, jota olisiko te varmaan saanut, vai ei ole vissiin kerennyt tuota muilta hommilta. Niin. Se on hyvä, että tuommoisia ukkoja on, että käyvät tyhjentämässä. Nehän tekee ison rahan kuukaudessa loppupelissä. Jos miettii, että saapi aina auton tyhjäksi ja pääsee aamusta uutta hakemaan. Hyvinkin tärkeitä ihmisiä. Se oli käynyt tuon Volvonkin tyhjentämässä. Ne oli jättänyt Volvon tuota minun nosturi eteen pahimmalle, niin piti tuota, tai joutui siirtämään Volvoa. Onneksi oli täys desifi, käsidesifiointipullo, niin sai tuota desifio ja käjeet heti sen jälkeen. Semmonen. No nyt on päivän Volvon haukkumiset tehty. Voidaan taas keskittää tosiasioon. Tiedän, tämä kohta mulle on tässä. Tämä on vähän semmonen epäilyttävä tuosta. Tiedätkö, polkea vähän uutta jälkeen. Vähän tuntuu, että tuo niin painuu tuossa, kun sillä on vettä tuolla lumivallin takana. Vähän semmonen epäilyttävä. Se on heti, kun kameran pat päälle, niin alkaa tuo soi. Joo, siinäpä on mennyt 3 kuorman aika, niin höpöt tässä puhelimessa. Heti ekaa kuormalla, niin sattuu pikku haverikki mulle. Harhaan astu. En tiedä, miten minä saan kenkäni luistamaan tuosta. Eikö täydellä painolla tuohon, niin eikö siitä sylinterin nokasta sen muovisen pirun kupin tuosta hajotti. Niin. Pitää varoa, että se ei päälle tuttu ovi, kun hyttään kiipeä. Ryömi. No. Nyt se oli. Keli on mitä mainio. Mitä on 7 astetta? Minnepäähän mulla tämä kamera? 7 astetta on pakkasta ja onneksi tuli tuo pilvet tuohon taivaalle, niin se saattaa pysyäkin tuota kosteena kuin kuivana tämä tie. Kuin nämä oli painavia ja nousiko se pystyyn tuo nippu, ei sattunut ihan keskelle.
Joo, neljäs juontokuorma on nyt menossa. Mitä se kello taitaa olla juttu? Se 7:30-8, mitä se? En muista, en ottanut puhelinta matkaa. Minä tässä saatiin olla vähän yhden kuorman teon ajan rauhassa kuitenkin. Eilen tuli tosiaan postissa Amazonista se, ne kuuluu tuohon peltorin niihin kuulokkeisiin, kuulokkeisiin, niin tuota, ui kauhea kun oli hidas. Ne silikka, eiku keeli, niin silikko, eiku keeli pehmikkeet, niin onpa eri mukavan tuntoiset. Sai huokeammalla ne. 299 runoa. Maksoni, ja tuossa meidän kylällä saa pistää eräkaupasta, niin se on joku 900 ruunua maksaa vastaavat. Ja sama se on netin kautta hintavertailu, se Price Jaktin kautta, eli hinta- ja jahtivertailu, mikä se Suomen puolella se sama kanava tai sivu on. Sielläkin on niin lähelle 900 ruunua on halvimmat ollut. Kalliimmat on toista 1000 ruunua ollut. Tässä on painava. Tämä on kyllä niin vähän maisemakin sen näköistä, että saattaa olla märkkää puut. Tämä yhden kurman kerkesin juontona johtaja tuli sitten se tuolla Volvolla on tuolla perässä. Mennään tässä niin arvojärjestyksessä autojen suhteen. Saahan pois näitä puita mahdollisimman paljon. Tiistalle lupasin vissiin 10 senttiä lunta. Keskiviikolle vettä sitten ja loppuviikko plussaa, niin ai että. Sen tietää, ei tarvi tälle tielle tulla ainakaan enää. Keskiviikko. Tää menee kemaanalta vasten yölläkin tulla juontamaan tänne. Tänne jos tää pitää tulla melkein, että tämä saapi pois. Näitä ei kyllä kestä jättää en. Jaa, siirin tämän Bangkok. Tie on erinomaisessa kunnossa. Kestää ajaa tuota tyhjänä niin pian tuplanoppeutta, mitä silloin, milloin minä täällä ekaa kerran kävin keskiviikko, kun se oli vaan torstai. Jouduttaa paljon. Kuorman kanssa sitä ei tohi raikasta menemään, kun siinä on kuitenkin semmosia kohtia tuossa tiessä, että se tuota tässä alkaa heilumaan ja keikkumaan ja hyppyttämään ja renksuttamaan niin tuota, ja rynksyttämään, niin tuota se ei muuta kuin tekee syvemmäksi vai alkaa se enemmän niitä reikkiä sitten. No nytkö se meni sitten niin kauas tämä aatelkaan kuseksiin tuossa kahtaminen, että no se on liian takana tämä auto. Siirsin sitten. Ja siirsin vielä sitten toisen kerran. Niin se sitten se meni jo liian pitkä. Niin kuin ai.
liikaa. 1100 kiloa, kun on mitään tämän näköisen kaohallit. Tää on tuosta, että se ei lähde tuota hyllaamaan. No. T-pusero tuli eilen tähän kanssa samalla kertaa, kun tää oli tullut, niin kävi hakkeesta. Tai ootin, että ne tulleet ne paijat, niin kävi hakkeen ne pehmikket niihin peltoreihin. Ne oli ihan ok näköiset paijat. Otetaan tämä ensimmäinen paitasatsi tuota. Tai ensimmäinen, en minä tiedä kuinka pitkään näitä joutuu kauppaamaan sitten, että tuota. Tilasin niitä sen verran reilusti, että tuota. Saattaa olla, että ei niitä saa ikinä kaupaksi. Pitää odotella, että saadaan tuo väri, yksi väri puuttuu vielä. Väri, kun se on semmonen navy, no kaikki tietää navyn väriin, niin tota. Siihen tulee semmonen, jos se vaan sattuu oikea se väri, mikä on tilattu, niin tota. Semmonen jännä oranssi, semmonen vähän niinku fluu, ei se ihan fluorisoiva, mutta semmonen jännä oranssi, että se niinku erottuu ja sitten tulee ilmeisesti valakonen tai sininen tuota teksti siihen sitten. Kahtoo miten ne saa passaa ne värit, kunhan ne saa käsiin. Kuvissa näyttää ne värit semmosilta niinku haluaa, mutta se on ne sitten livenä, niin sitä ei tiedä ennen kuin värit on saapunut. Ja lippilakkeihin tulee kans sitten samat juskat ja sitten vähän logoa sun muuta tulee. Jää vähän keskeneräiseksi ne hommat, kun sanon eilettään, kun täällä ajettiin, että tuota, minä ainakin tunnen ne juontamaan, että minä en ota omalle tunnolle sitä, että nämä jää pitu tänne. Tää tuota nyt täältä kohan se leviä, niin alkaa tulla. Piirtämään logo. Mä oon niin pirun painavia näitä, ei kehtä ihan täytteen rojoita. Tulla aikaisempi pino tuolta, mistä otin melkein parikymmentä senttiä, kun etunippua jätti vaille. Niin ei, ne on 4-5 oli kärry suunnilleen. Ei mikään hirmu painaa. Onko täällä semmoisia kriittisiä kohtia, mitä pitää ottaa, niin otetaan nyt ne pois. Pannaan noin päin. Thank you.
No. Oi, kuunnellaan, että rutiseeko ja rätisee. Oikaa. Melko kylmä viima käy. Eihän tuolta kuulunut mitään. Se on ihan hyvä jutska. Pujen pohjapujen takia mulla harmittaa, että jää vähän kauas tämä auto. Yllänkö minä niitä ottaa? Neljä autoa, kun niitä on nyt juo, niin ne on meidän sitten kaksi muuta, ne vaan ne tulee eri lanssissa. Ollaan tässä liikenteessä isommalla arsenaalilla, mutta eihän meitä ole kuin puolet autosta suunnilleen tästä meidän porukasta. Liikenteessä. Aika hyvä saamaa siinä mielessä nyt sattuu, kun minä meinasin, että jos minä pian pidennetyn viikonlopun sitten ensi viikonloppuna, kun oli meininki, että minä lähden ne leville, niin saapi vaan ajaa tunnit sissä. Alkaa olla tänään 20. päivä, kun meillä katkeaa 20. päivä, niin aina tiliin. Tilikatko on, niin tunnit jätetään 20. päivä ja palkka tulee 25. päivä, niin se on kuopisannut varmaan kaikille. Minä luulen niin. Se Ruotsissa on semmonen homma, että se on yleensä laskussa on eräpäivä on niin kuun viimeinen päivä. Melko monesti. Se pitää se raha olla silloin tilillä. Se ei riitä niinkö se eräpäivä, että sä oot maksanut eräpäivänä sen, koska kun se ei kirjaudu vasta kuin seuraaville päiville, niin saattaa lähettää yhden päivän viivästyksestä niin muistutuskirjeen ja maksun tieten. Mutta eipä ne niitä mullakin ole. Onkohan mittas semmosia laskuja mitään? Ne on nettipankissa, niin sieltä ei tarvitse käydä mittaan muuta kuin kutsennäämässä ne, eli hyväksymässä ne maksut. Semmoinen, se oli mullekin yllätys, kun minä ei sillä alkuun maksan aina niin kuin, sillä kun luki se Förfallun ja Daakova, mikä se on eräpäivä, niin maksoi silloin mukaan hän laskun, niin aina tuli niitä muutaman 10 kruunun ja kruunun muistutuksia. Ja minä sitä ihmettelin, niin minä sitten kysyin siltä kaverilta, että miksi sinne tulee niitä, vaikka minä maksan eräpäivänä. Että eikö ne pitää olla rahat silloin niin saajan tilillä, että se on erilainen systeemi kuin Suomessa. Että jaha. Siksi on niin kuin palkkapäivä on yleensä se 25. päivä, että ihmiset kerkeää saada palkan, että ne se kerkeää maksaa ne laskut ennen sitä eräpäivää. Ei niissä mitään katastrofaalisia sattunut, vaan että ihmettelin vain silloin. Ne oli justiinsa niitä saattoi 10 kruunua ja 15 kruunua tulla pominnelse, eli muistutusmaksua. Ihmettelin vaan sitä, ei niistä sen kummempaa tietenkään koetun aiheutu. Oho! Kun he painunut jalaka tuonne, kun he tullut. Keijas.
siihen kutakuinkin päätasaa suunnilleen tasalle ja sitten ei ristironkkelin kyytti. Lähtee hyvillä kourallisilla pois, kun nostelee vaan. No. Miten se tuolleen tuo? Ei se sinne halunnut mennä. Tolvan taakse. Pannaan vien kesken. Tästä minusta eilen otin tuota täytön. Täytön ja eipä se mennyt sekkäs. Siis ihan täytteen pystyn, mulla hallin pihalla oli tosiaan. Niin keveitä kuusia. Järve ei pannut 37 tonnia, kun näin pystyi siitä. Täytteen niin oli auto painanut yli 34 tonnia ilman nosturia. Melko hyvän painosta puuta on. Ihmettelin, kun tuosta menin tuota kinttupolkua myöten kotikylille, niin tuota, se niin pehmeästi keijasi autolle. No. Kuimahaltahan sen tohtiin laittaa. Tähän keulaan laittaa tuota hirveitä painoja, kun se tuota kaksi akselia vai on, niin se särkee niin tuota tien pintaa. No. Jääpikään tämä minkälaiseksi tämä pinaus minä tuolta, no ei tuohon tarvitse reilu puolin nippua laittaa. Ihan samaa melkein miten ottaa. On kyllä hyvä, että ei tuo aurinko paista tuon enempää. Pikkusen hohtaa tuosta pilvellä. Oi, oi, oi. No siinä käypi, kun alkaa ahnehti. Tästä tulee sitä juontomatkaa. Tuleeko se joku 3 kilometriä? Ei sen enempää. Semmonen passeli. Passeli matka siihen näin, että tuota, kun ei pysty vauhilla ajaa. Mä tuolta tuon nokka pois. Ei jää tuon saavuttamattomia.
sauna nuija vielä lisää. Siihenkö jää joku pätkä nytten tuu? Selviis. Otetaan vaan tuolta tuo pätkä, että se ei. Seuraavalla, no. No sinne lensi. Lähet sinä siitä, että elä ala mulle ruppeamaan nyt, kun... Varmasti on mitä viihdä. Jaa, ei sen niin alalla se voimalinja siinä on tietenkin. No, melkein tolokan tasoa. Oi, nyt istuman tauko loppuun. Oi, peruko. Ei tökkäkkä tuo sylinterin, niin mennään. Nok alle. Hirmu rytöllä jää kuorma tuli. Hyi yökänsyö. Puhelinko täällä jo huuttaa? Neljä minskua vielä. Mitä siinä meni? Saa 26 minuuttia. Kova, en minä ihmetellyt peru, kun tuntuu, että minä olen hirveän... Onhan niitä työtunteja tullut, mutta jotenkin tuntuu, että minä niin hirveän kaukana on. 39.05 on tämän viikon ajotunnit. Mietin tuossa aamulla, kun ajoin silloin. Silloin oli 2.37 ja mitä sitä oli sitä tunteja. Mutta missä minä oikein olen ajanut? Enkä minä... Joten tuntuu, että minä olen vain lyhyttä matkaa sutanut. En ilmeisesti ole. Oi kauheat. On se eri mukavaa touhua, kun saa nosturissa istua. Mahdollisimman paljon nosturissa. Oi että, miksi minä en kahvit herrasisi ja pari pyöräkeksejä osta. Ollunna ninnannunna. Eiku missä mulla oli? Nikotiinituotteet. Mä niin kuin ne jääkaappiin. Sitten on lounaaksi on puoli lootaa on pekonipastaa tuossa. Saavi porsas evästä. Kyllä katsoin tarkoitus ajaa tänne, niin ihan täydet työtuntimäärät, jos ei jaksa sen 15 tuntia tehdä tälle päivälle. Niin. Sehän on iltapäivä 3 sillä. Minä jo eilen tässä taisin sanoa, että kyllä minä nyt 6 kuormaa käyn tältä juontamassa, mutta saapi nähdä. Siis menneenhän se 6 kuormaa, kun eihän tässä ole, nyt minä vasta johtajalle äsken sanon, niin minä tehän nyt on vasta kuin öljyt lämmitelty tällä ensimmäisellä kuormilla.
Nyt aletaan vasta ajaa. Semmosta. Maailman pisin minuutti. Se on sama kuin juttaa 9 tuntista autossa kun nukkuu. Tai varsinkin kun autossa nukkuu. Niin. 8.45 on taukka vasta mennyt jo. Sitten tässähän kerkeä tehdä vaikka mitä ja sitten hoksaa, että piruus alkaa muuten taukon loppuun. Mä katsot piirturia, niin 8.59, niin tuntuu, että 10 minuuttia katsot sitä viimeistä minuuttia. Katsotaan mitä Wagen painaa. Se on ihan lakipainos. Lakipaino. Eikä kyllä tosi puhassa tarvitsisi hirveän painoa ja itse asiassa aijakkaat. Tuosta kun nosteltu kyytti, niin se ei nyt ollut mitään ollut. 43, 45, 46. Semmoista, kun täällä alkaa näitä kohtia olla, missä se niin menee, alkaa murenemaan tuo pinta, niin senhän tietää itse kukainenkin, että tuota se saattaa läpi tipahtaa sinne. Ja kun, jos vesi pääsee sinne sitten, niin, ja varsinkin jos aurinko, nytkin onneksi ei aurinko paista, niin että sinne ei vesi ala virtaamaan, niin nämä pirun poruskahtaa tuolta allalta päin nuo tiet sitten. Tässä kun ajat, niin se nostaa tuohon keskelle sen ja laitoihin sitten leviää. Powaghem. Yhtä jäi uupumaan tavoitteista. Alkaa mennä niin lervalle jo tuota pinta siellä mehtätiellä, että otettiin viimeiset kuormat ja sitten tehaskuormat ja saapi käydä vientikuskin nakkaamassa tuon tehtaalle tuossa, kun päästään perille. Semmonen ilma alkoi. Alkoi tuo aurinko pilikottamaan pikku. Vähän väliä aina pilven takkaa näkyy, niin se heti meni mustaksi seti. Nytkin kun teki kuormaa, urki sieltä 3 varttia tätä kuormalta ojan takkaa, niin se meni aivan kärryn takana. Kärryn takana oli varjoa siinä, niin se meni sillä varjossakin niin ihan lervalle se pinta. Äkkiä se muuttuu tuo tien pinta, kun se ottaa vähän lämpöä siitä. Se koko ajan alkoi semmoisia mustia läikkiä tuli niihin urriin siinä tiellä, kun totta se sen verran hohkaa lämpöä tuon pilviharson läpi. Oli pakko heittää pois. No, tuli vaan 9 kuormaa, kun me juonettiin siihen. Ja nämä sitten, 11 kuormaahan sieltä lähti. Lähti, niin on se kuitenkin 5. Puoli, melkein ne oli ne tietenkin isoja kuormia, mitä juonnettiin. 600 kiintoa. Ihan ok. Piti taas panna se yksi länkyttäjä sieltä jäähylle, mikä pelto se on, 79. Se on aina. Se on aina sillä mitään muuta kuin se, että Volvo ja Kesla vihaa ja kommenttia. Niin se kävi tuolla muillekin sivuille sitä samaa jankuttamassa, niin se lähti jäähylle nyt. Kyllä, en tykkää Volvosta enkä Keslasta. Se on niin kuin tievossa, niin miksi sitä pitää länkyttää jatkuvasti?
Siellä vähän istuiko jäähyllä nyt vähän aikaa. Se on satissakin, niin ei mitään muuta kuin sitä samaa länkytystä vaan ollut. Niin lähtee surutta kaikki muutkin, jotka tyhjää länkyttää ja kuittailee. Joka ikinen kommentti, jos on se sama, niin pihalle lähtee. Ei tarvi päiväseleviä asioita tulla toistelemaan sinne. Se on ollut alusta asti ollut. Siitä lähtien, kun ensimmäisen kerran moitin Volovoa, niin se alkoi välittömästi siitä. No semmosiahan ne on Volovo-ihmiset, että ne vettää herneen nennään välittömästi. Välittömä. Kostavat muille sitten naljailemalla sen, kun joutuvat semmoisella vehkillä töitä tekemään. Semmon. Tästä lähtee automaattisesti. Jos joka ikinen kommentti on sitä samaa, niin se on vähäksi aikaa jäähyllä. Pitää katsella, mistä ne löytyy, että pystyy palauttamaan takaisin. Jäähylistalta en ole vielä niin paljon katsellut niitä valikoita, mutta kai se jostain löytyy. Semmonen. 99,9% on asiallista kommenttia tulleen. Näitä on sitten näitä omia elämänkoulun sankareita, niin länkyttää sitten. Joo, hallille ajella ja rasvalattu vinssi ja jättää nosturi perästä ja sitten maanantaita vasten yöllä pitää lähteä tietenkin tuonne taas juontohommi. Saa tyhjäksi totiin. Tulee kyllä semmoset kelit. Tiistai-illa oli se keskiviikkoa vasten yöllä, kun se alkaa sen lumisajeen ja keskiviikkoaamuna menee lussalle ja alkaa vettä satamaan. Oli se viimeisin prognoosi tuossa ennusteet. Niin sen tietää, keskiviikkona ei mitään asiaa enää tuolle tielle. Eikä tiistainakaan enää. No aamuyöllä voi käydä, mutta kyllä pitää tiistaina aamupäivällä olla tyhjy. No, siitäpä ne hupeen. Pikkusen on semmonen hönttiolo, kun tosiaan mitä oli puoli 7 korvilla, kun eilen illalla lähin sänkyyn vakkaamaan. Vähän sillä niin puoliväkisin niin aloin kokeilemaan siinä, että minä vapaan silmät kiinni, jos se tarttuu uniin. No piru, niinhän se tarttui. Ja sitten se loppui yhtä nopeasti se uni, kun alakoki. Mulla oli kello vasta. Mitähän se oli kello mulla soimassa? Sehän oli. Olisiko sulla yhdeltäkin minä panin kellon soimaan? Niin se oli 20 yli 11, kun se oli, kun minä heräsin. Joo, ja aloin kahvia keittämään. Joo. Mä ajattelin, että eipä tässä on niin kiire, että mulla vasta 9-tuntinenkin loppuu puolilta öö. Minä sitten, kun tuli auto, niin laitan kortin piirturiin, niin se oli 5 yli 2 minä olin ottanut päivällä kortin pois, niin sehän oli mulla jo loppunut 5 yli 11 illalla tauko. Ei tarvinnut jäädä venttailemaan siihen
varttitunti, kun 10 varttitunti, kun siinä oli niin jäljellä. Tää luulin, että on jäljellä vielä taukoa, vai sitä ollutkaan. Ja oli sitten 20 yli 12 olin tankille. Lähin puottelemaan. 1:20 olin kirjoittanut ensimmäisen kerran. Tää kirjoitin, että menin tuonne mehteen ja juona, niin ei tarvi joka välissä kirjoittaa sitä, niin ne tietää, että siellä touhuta. Tää ei tähän alkaa, kun on tähän eilen oli joita aarannet tuohon tommosen plaanajiin. Nyt siellä oli mureketta tuotu, että alkaako tässä joku sähkölinja homma tai joku. En tiedä. Näytös tää vähän niinkö työmaa koppeja varten tuommoinen kentura tehty tuu pellolta. Omiasti tuolta näkyy tuo louhe, mistä ne ajovat tuota tähän Korpilompolon tielle. Räjäyttivät tuota kiveä, vaan se muistaakseni tuossa montussa oli sitten se ei passannut se kivi, se oli liian semmos, se oli semmoista niinku hiekkaa. Miksi sitä sanotaan liuske kiveä, hiekkakiveä, mitä se on? Nämä peru kerkisivät tähän montako, 20 kilometriä, kun ne kerkisivät tätä Korpilompolon tietä tehdä, niin ne oli ottanut, no testejähän ne tietysti ottaa noista näytteitä noista materiaaleista, niin se olikin semmoista, että se liukenee veessä ajan myötä pois. Niin oliko se, että 15-20 vuoden päästä, niin se olisi alkanut syöpymään pois tuolta se kivi. Nehän joutui vaihtamaan tähän. Tekikö ne kaksi kertaa, kun ne joutuivat aukaisemaan sen jälkeenpäin sitten vielä tämän tien, ennen kuin siihen löytyi oikeanlaista materiaalia. Se niin tehtiinkö se kolmeen kertaan se yksi osio sitten. Ja nyt ne alkavat tuonne haitoon viimeisen. Mitä sitä on tuosta Kivijärveltä tuonne Korpilompolla. Tää tästä parikymmentä kilometriä olla. Sen alkavat vissiin nytten. Alkaakohan ne ojat perkkaamaan auki, niin jaa, en minä tiedä. Ei, kun se ajat perkkaa, niin se on vaan pintahomma sillä. Kyllä ne vissiin runkomateriaalejakin laittavat. Kuulosti olevan, niin näin ei talvella sitä tee, mutta sulaa aikaan, niin on kaksi kesää menneet siinä Savotassa. Niinhän oli nämä heittämään hippätkiä, kun silloin minä tulin silloin tähän töihin, niin silloin tekivät tälle pätkälle taas, missä nyt ajan, niin tähän taas on silloin justiinsa pintaa vettä. Ja sitten seuraava kesä, oliko se vielä se vanha, se korkeakoppinen meres, iso hytti. Kummalla minä ajan. Eikö kyllä se taas se kamerapeli meresu olla, niin. Ja silloin tulla Matarengin päässä tekivät sitä remonttia. Kauheata kivirompoa oli 10-15 kilometriä. Mitä se oli murskeella se tie? Ei ajettu, kun joskus tyhjänä aamuyöllä ajettiin, kun tietti, että se on. Siinä ei ole liikennettä ja ne on jyränneet silläksi joka paikalla. Ei päivässä aikaa, niin ei mitään puhetta, että kannatti lähteä. Kaivinkoneita oli 200 metrin välein tiellä, niin jo sitten niin kappeita oli ne ohitukset niissä kaivantojen reunoissa, että hirvitti kuorman kanssa ajaa niistä. Ja vesisatteella semmonen lerva oli, että eihän se huilannut mihinkään, kun pehmyttä oli. Hyi, ja nyt se alkaa, mutta sittenhän se on. Seuraavat 10 vuodet taas ajokuntoinen. Tässä tullaan nyt siihen kurvaan, missä kerran se poro hyökkäsi, jos joku sattuu muistamaan. Tulin tuolta päin ja sehän lähti tästä talon risteyksestä tuosta, niin pomppasi pystyyn ja tielle.
hyppäsin jarrulle, kun ne kirjoitettiin kommentteja siihen, että refleksit on ainakin kunnossa. Se oli kyllä äkkitilanne se. No niin, ja se yleensäkin on paro hommat. Nehän tulee yllättäen ihan samalla lailla hirviin. Ja niin, se on, niin alkaa peilejä kahtomaan, jos sattuu. Näyttää, että se jääpi alle, niin kahtoo peiliä, niin ei niin hirvitä. Semmonen. Koko päivän puhunut tuossa, niin suu kurkku on niin kuiva, vesikään autattu. Kurkku täällä alkaa melkein tuota koe-elää puisto. Mikähän siellä on jakso menossa? Ulkoluodolla lounaissaaristossa. Oliko se Grandströmi, niin lähti venneellä sinne jonnekin saaristoon. Taas yllättäen kaiken maailman tilannetta oli päällänsä. Niin